No niin, me ollaan nyt Vaajakoskella. Kello on 2 yöllä, täällä on hämmentin kylmä, mä oon teepana ulkona. Mulla on tässä tämmönen ja tämmönen. Ja tota, voitte arvata, mitä tää tarkoittaa. Onks sä säästänyt ton ketsupin? Tää ei ootta laittanut talteen tonne autoon. Tää on nyt tää edelliseltä apsilta otettua ketsuppia. Edelliseltä apsilta ostettu hammasharja. Me mennään nyt tuonne Vaajakosken ABC:n vessaan katsomaan, mitä näillä voi tehdä. Noin. Sitten hän on ensimmäinen arboksaus tästä. Tästä tätä, mikä tehdään tuon Harri ja tuolta lähtis. No ois. Ei kauhean hyvä tää pakkausmenetelmä, mutta jotain ehkä tästä, tää laisi ihan sika pahalta täällä vies. No niin. Mä täytän ensiksi tän vedellä tää mun pullon, koska jos mulla tulee semmonen paha paikka, niin sitten mulla on edes vesipullossa vettä. Lämmintä vettä. Lämmintä, taskulämmintä vettä. Ihan. Sitä saa sitäkin vähän piirtymään. No niin. Hei, mä oon sanoin mittainen mies. Mä lupaan pestä hampaani ketsupilla, niin mä sen myös teen. Laitetaan tämmönen oikein kunnon chunkki tähän. Katos nyt Otto. Mitä mieltä sä oot tästä? Nyt lähti siis. Mä en oo tänään pessy hampaita itseasiassa vielä illalla, niin tästä se lähtee nyt. Tää on ihan hyvä. Tää on kaikin peri. Mulla on varmaan ihan muuta tampaa tän jälkeen. Oh, lääkäri tykkää. Joo, vähän peilistä. Tää on kyllä aika mahalla. Joo, sellaista. Tehkää perässä. Tää on kyllä aika karu. Vittu, tää on paha oikeesti.